Hei taas pitkästä aikaa. Nyt alkaa olla se aika vuodesta, jolloin jääliikkujat puhuvat puikkoontuvasta jäästä. Mitä ihmettä se puikkoontuva jää on? Ja mistä se johtuu, että se puikkoontuu? No, mä kerron tähän heti aluksi niille, jotka eivät jaksa kuunnella tätä esitystä loppuun, että se johtuu siitä, että pylväskiteisen jään kiderajat sulaa nopeammin kuin se kide. Kiteet irtoaa toisistaan ja ne pääsee vapaasti liukumaan alaspäin. Ja sitten pidempi versio. Aikaisemmissa tietoiskuissa on käyty läpi jään rakennetta, joka näkyy tässä. Meillä on ensijäätä, alusjäätä ja päällysjäätä. Ja tämä rakenne on samanlainen merellä ja järvissä. Ja merkille pantavaa on, että siellä alakerroksissa, alusjäässä, on pylväskiteistä jäätä. Ja puikkoontuminen koskee nimenomaan tätä pylväskiteistä jäätä. Ja sitä pylväskiteistä jäätä voidaan ajatella ikään kuin nippuna kyniä tai nippuna jääpuikkoja. Ja näitä pylväsmäisiä kiteitä yhdistää kideraja. Sitä kiderajaa voi ajatella ikään kuin liimana, joka pitää nämä pylväsmäiset kiteet yhdessä. Ja kas kummaa, kun ilma alkaa lämmetä riittävästi, niin käy sillä tavalla, että kiderajat sulaa ensin. No, jos silloin joku astuu sinne jään päälle, käy niin, että ne kiteet lähtevät liukumaan alaspäin lähes vapaasti, jolloin jää ei kanna, ei yhtään. No, saattaa myös käydä sitten niin, että vaikka ne kiderajat on sulanut, niin kun tulee pakkasyö tai pakkasjakso, niin kiderajat jäätyy ainakin osittain uudelleen ja osa jään kantavuudesta palautuu. Kokonaan se ei palaudu, sillä jos ne kiderajat on kunnolla sulanneet, niin saattaa olla, että suuri osa sitä kiderajan vedestä on valunut jo alapuolella olevaan veteen. Joo, siinä olikin kaikki tällä kertaa. Varokaa puikkoontuvia jäitä.